Italiassa Milanossa ja puretaan rekkaa parhaillaan, eli homma on hyvällä mallilla ja tästä lähdetään sitten ensimmäiseen hotelliin ajeleen, mikä oli jossain suunnilleen, taisi olla jossain 100 kilsan päässä, ettei ei hirveen kaukana. Kaupunki on Sirnione ja Kardajärvi. No ne. Mitäs aamu on mennyt? Erittäin hyvää. Tavarikin pysyy hereillä, mutta onneksi oli niin monta liikenneympyrää. Niin, aina pää kolahti ikkunaa heräs siinä. Niin. Ei ollut niin hyvä maisema reitti kuin haettiin.